minuutit ja tuolla puolustuksella ovat vähenemään päin. Lukko pääsee vielä harhailun seurauksena väliin ja vetokin lähtee nopeasti. Ja sitten kaksi pelaajaa jää sinne, voisiko sanoa, makoilemaan, kun vielä kerran Reunanen kiekon kanssa jakaa laitaan Gregualle. Ja kun nyt kuluvat Gregual veto. Tapani torjuu, kaksi erää pelattu, numerot ovat 0-0 ja sitten alkaa armoton rytinä jäi sentään. Siellä nyt vähän jo omatkin potkivat jäässä olevaa lukkopelaajaa. Tuo seurauksena vielä rangaistuksia todellisesti jaetaan, kun 20 minuuttia on täynnä. Erä on kuitenkin jo lopussa, summeri on soinut, mutta kuunnellaan vielä tuo tuomio, joka siitä todennäköisesti annetaan. Ja sitä mennään tarkastelemaan myöskin vielä tuo tilanne selvitetään ja katsotaan videolta. Se tuli tuossa juuri kun summeri soi ja oli aivan keskialueella. Tuon toimitsija-aition edessä tuo tilanne alkoi ja siitä tuo mylläkkä sitten lähti käyntiin. Siinä on Melard, joka pelaa korkealla, todella korkealla mailalla ja se osuu Hakulista kasvoihin. Ja sitten Hakulinen jää sinne jään pintaan. Ja niin kuin näkyy vielä uudelleen, todella kyllä se aika lähellä muuten on, että siitä tulee... Alkaa tulla vähän isompaakin rangaistusta. Sen verran Melart tarjoaa kyllä suoraan kasvoin Hakuliselle poikittaista. Katsotaan mikä on tuomio. Ja tuomio näitä tuossa. Tuomio on kova, mutta selkeä. Joten mielenkiinnolla...